kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mut tänään siis pelataan PS Totaliloisten kanssa. No, niin. Mut siis ei siis pelkään meidän 3K, koska se olisi varmaan ihan tylsää. No ehkä mä en vielä kerro klaskia. Mutta joo. Mä oon siis Emma. Moi, mä oon Elina. Moi, mä oon Siiri. Moi, mä oon Muru. Moi, mä oon Indi. Moi, mä oon Sulo. Moi, mä oon Kiki. Joo, siis tässä on me kaikki pelaajat. Eli 6 pelaajaa kai. Joo. Me ajateltiin, että otetaan noi varsatkin mukaan, koska muuten olisi ollut vaan 5 kai. Eiku Joo, 5. Ei kun meillä on sitten täällä 7 pelaajaa. Joo, siis mulla menee vähän jutut sekaisin. Joo. Mutta joo. Me ollaan siis mukana tässä. Mut laskijana siis toimii Elina. Joo, moi, mä oon Elina. Sä sanoit jo sun nimen. Ihan sama. Mut joo. Pian alkaa ihan just sit kun Elina on kääntynyt ja Elina laskee 1000. Mitä? Mun piti laskea 100. 200. No aha. No. Minkä? Mä käännyn ja sitten te saatte mennä. Joo. Äkkiä nyt lähdetään piiloon. Joo, siis mä menin piiloon, kattokaa. Mä ajattelin, että mä voisin mennä tänne laukkuun tänne. Näin, tänne laukkuun. Kukas mä keksin maailman parhaan piilon. Ketään ei varmaan usko, että on maailman parhain, mutta kyllä on. Kattokaa. Mä aion mennä vaan tähän tällain. Näin. Koska ketä tajus katsoa tästä? No ihan sama. Mä oon nyt tässä piilossa. Oh. Siis joo, siis mä aion mennä tänne, mutta sitten mä tajusin, että enhän mä mahuttanut sohvan alle. Joten mä ajattelin, että mä aikoisin mennä tänne. Näin, tältä kanalta. Siis ketään ei varmaan tiedä, onko tää hyvä, kun mä ajattelin mennä näiden loimien alle. Mä ajattelin siis mennä niinku tähän tälläin. Sitten laittaa noin loivetkin päälle. Ja kyllähän mä täältä pystyn hengittämään. Näin. Näettekö te mua? Ettehän te näe mua? Joo, ette näe. Paitsi jos täällä kattois tälläin. Niin kyllä näkisitte varmaan mut en tiedä. Siis mä ajattelin, että mä aikoisin mennä niinku traikkuun. Mutta ainoa ongelma on se, että miten mä saan sen auki. Joten mä tulin siihen tulokseen, että en mä mene sinne. Mä ajattelin mennä tähän. Niinku, että mä silloin menen tänne vähän isteille sekaan tänne. Mut kaikki näkee mut. Muru, voiko se tulla auttaa nyt, kun sä peität mua näillä aidoilla? Voin tulla. Hei! Ai, no sori. Auta mun tässä nyt Kikiä. Mut varmaan löydetään eka. Tää on hauskaa. Niin on. Nyt äkkiä piiloon. 50, 51, 52. En mä jaksa. Ajattelin mennä tänne. Siis kun mä ehkä maastoudun tähän vähän. Mut joo. Okei, 200. Oh no. Mut joo, siis mä ajattelin ensin mennä kattoo vähän tuolta täältä tarhojen puolelta. Ei hei, onks tuolla Indi? Kattokaa.
Onks toi Indi tuolla satulan alla? Tai vähän tuolla satulan alla? Kattokaa tuolla. Indi, mä näen sut. Etkä nää! Kuule, näänpäs. Mä näen sut varsin hyvin. Mä näen sut varsin hyvin. Et nää! Sä et nää mua. No ainakin kuule, ja nyt sä oot löytynyt. No. Mut joo, Indi on löydetty. Wow, eka pelaaja on löydetty. Jee, mut mennään hakee sen. Indi, sä löydyit. Ihan räkkää. Ja se sanoi, että joo varmaan 50 kertaa. Mene siihen karsinoiden eteen. Mut he voivat vahtia, että sä et karkaa. Hei, mä sain mennä takas piiloon. Ai saitko? Tule vain tänne vaikka. Miten mä mahuun? En mä ehkä tästä niin. Ai! Joo, siinä vaikka. Mä syön namppuja. Okei, eka pelaaja löydetty. Häh, siinä. 2 kärpästä yhdellä iskulla. Ei. Nyt tuppas sulla sieltä. Ottakas pieni hetki, niin mä tuun täältä tulos. Näin, nyt mä pääsin ulos. Hyvä. Mut mene sinne edustalle sinne ton Indin kaa. Joo. Ei Indi oo tässä. Indi on täällä piilossa. Okei. Kuulemma Indi on löytynyt, mutta no ihan sama. Oh no. Kiki, tuppas pois sieltä. En mä saa näitä aitoja pois. No ootas, kun mä otan ne pois ne sun päältä. Näin. No niin, tuppa pois sieltä nyt. Niin mä ootan tässä. Mene sinne sen koiran kaa. Joo. Hei, missä toi... kukas toi on? Indi. Se on kuulemma piilossa. Okei. Siiri, mä näen sut siellä autossa. Ei vitsit. No nyt oli niin hyvä piilo. Mut Emma piilossa. Ei taida olla muita. Ei kun Murukin on. Miss Indi on? Indi on piilossa. Indi. Mä sanoin, että sä oot löytynyt. Sä sanoit, että mä saan mennä takas piiloon. En sano. Mene pois sieltä. Mut mä menen etsiä muut. Hei, näeks mä oikein? Miten mä missasin ton? Ketään ei löydä mua. Muru, sä löydyit. Mitä? Enkä. Nyt ainakin. No räkää, mä luulen, että mä voitan. Mut hei, eiks mä ollut vika? Sä olit toiseksi vika. Ei kun niin. Enhän ollut kuin 3. vika. Eihän tässä oo sitä yhtä koiraa ja Emmaa. Mä oon täällä. Ja mut kuulemma löytyi jo. Vaikka mulle sanottiin, että mä saan mennä takas piiloon. No nyt sä oot ainakin löydetty. Niin, enkä ala juttu. Mut missäs Emma on? Häh? Voi vitsit. Ois pitänyt katsoa täältä jo. Tuleeko Emma? Emma, sut on löydetty. Mä olin varmaan eka. Et ollut kuin vika. Mitä ihmettä? Oliks mä vika? Joo, olit sä vika. Jee! Mut joo, siis tässä ei ollut siis mitään niinku, että se voittaa jotain 1000 euroa tai mitään 50 euroa tai mitään ilmasta ratsastustuntia, vaan tää oli pelkkä pian. Mut jossain videossa tulee sellainen, että se saa joku voittaja saa 50. Oi jee, ja mä aion voittaa senkin. Katsotaan, jos pääset sinne mukaan. No räkää.
Mut joo. Tää video ois tässä. Moikka!